Niin, että mielikuviteltu Kalevala on näitä hirsipytinkejä paljon kiehtovampi. Mutta muunkinlaista innoitusta toki kansallisesta runoaarteistosta on saatu. Esimerkiksi Salossa harjoitellaan ensi kesäksi Leena Landerin kirjoittamaa näytelmää viikinkiajalta. Kirjailija hylkäsi Elias Lönnrotin Kalevalan, mutta valitsi alkuperäiset muinaisrunot löytääkseen vahvat muinaissuomalaiset naiset. Niin Kalevalan miesnäkökulma tietysti johtuu siitä, että Kalevalan on koonnut ja osi uudestaan sepittänytkin mies. Ja hän tietysti on nojautunut siihen maailmankuvaan, joka silloin 1800-luvun alussa on ollut vallitseva, ja siinä on ollut taustalla tämä kristillis-luterilainen moraali ja kulttuuri. Ja silloin on palvellut sitä tarkoitusta, että on haettu nimenomaan vahvat mieshahmot ja naiset on jäänyt sinne taustalle. Näytelmän pääosassa on muinaissuomalainen kylä. Viikingit hyökkäävät näissä Salon Vuohensaaren maisemissa hävittäen ja ryöstäen. Miehet lähtevät vuosien kostoretkelle, naiset nousevat valtaan. Millä perusteella olet päätynyt siihen, että mahdollisesti on ollut tällainen naisten johtama yhteiskunta? Siis hautalöydöt on yksi. On löydetty hautoja, jossa on naiset haudattu ikään kuin miehisten tunnusmerkkejä, miekkojen ja tapparien kanssa. Ja sitten ihan tämä spesiaalihautalöytö, mihin tämä näytelmä perustuu, niin on semmoinen, missä vielä on tämmöinen lisäjuttu, että yleensä kun mies on haudattu, niin siellä jalkapäässä on usein esimerkiksi koiran tai karhun tai suden pääkallo, niin naisten löydössä on ollut, yhdessä haudassa on ollut miehen pääkallo. Tämä on yksi. Ja sitten toinen on ihan tämä suusanallinen kertomarunous, joka pystytään sijoittamaan suurin piirtein rauta-aikaan, viikinkiaikaan, niin silloin siellä on ollut hyvin huomattavia naishahmoja, joista tämä louhi on ehkä kaikkein kuuluisin. Vaikka kesään on vielä matkaa, Salon aikateatteri hikoilee esitystään valmiiksi. Aluksi yritetään unohtaa nykykulttuurin motoriikka. Olette voittaneet 10 minuutin tupakkatauon, kiitos. Näyttelijän ilmaisu on kokonaisvaltaista, eli varpaan päästä päälakeen, niin ollaan todella niitä 1000-luvun ihmisiä. Minkälainen oletus teillä on tuosta rautakauden suomalaisen motoriikasta? No, ensinnäkään ei nyt sitten niin paljon aristele toisia ihmisiä, niin kuin nykyajan ihmiset on, eikä välitä mitä suustaan päästään, vaan tunnetilat on paljon rankempia, että niin kuin uskalletaan herkistyä ihmisten edessä ja uskalletaan olla raivokkaampia ja sitten niin todella tämä tunneskaala ero on niin kuin hirvittävän moinen. Eurooppa yhdentyi 1000 vuotta sitten kristillisen yleiskulttuurin levitessä. Näytelmässä miehet liittoutuvat uuteen uskontoon saavuttaakseen vallan. Ja sitten tuli tämä kristinusko, juutalainen ajattelutapa, joka ikään kuin muutti sen suhteen sillä tavalla, että ihminen ja nimenomaan mies tuli niin kuin herraksi ja se sai niin kuin oikeuden rationaalisista ja taloudellisista syistä tehdä maalle mitä hyvänsä ja käyttää sitä hyväksi. Tässä oli teille hieman esimakua siitä, mitä Salon viikingeissä tapahtuu. Me seuraamme tuon näytelmän valmistumista ja lopputuloksen te näette sitten kesäkuun alussa. Eipä muuta kuin oikein hyvää huomista suomalaisen kulttuurin ja